sitten muutama pieni esimerkki biojätteestä. Ja biojätehän on ruokajätettä, perkuujätettä, sitten voi olla ihan jotain kasvijätteitä. Ja ruoan kanssahan pitäisi toimia niin, että kaikki ruoka syötäisiin, ainakaan syötävää ruokaa ei jäisi hävikkiin eikä jätteeksi. Mutta sitten jos jostain syystä pääsee pahenemaan tai kuivahtaa, niin näitähän ei saa laittaa sekajätteen joukkoon, vaan biojäte täytyy joko erilliskerätä, että jätehuoltoyhtiö noutaa sen sitten aumakompostointiin tai sitten kompostoida itse. Mutta minkä takia sitten ei saisi laittaa biojätettä sinne sekajätteeseen, niin ihan tärkein syy on se, että siellä sekajätteen joukossa ensinnäkin nyt ne poltetaan. Siellä ei saa olla kosteutta, eikä yleensä biojätteet on kosteita, vaikka nämä nyt on tässä jo vähän kuivahtaneita. Ja sitten toinen asia, että jos ne menisivät sinne kaatopaikalle syystä tai toisesta, että ne eivät ohjautu sinne energiahyödynnykseen, niin siellä kaatopaikallahan ne siellä hapettomissa tilassa tuottaisi metaania, joka on ilmastonmuutoksen yksi suuri aiheuttaja, kasvihuonekaasu. Ja sitten myös, että siinä on se vaara, että niistä voisi suotovesiä liuita sieltä maaperästä, paitsi että nykyään kyllä kaatopaikkojen pohjat pitäisi olla niin hyvin suojattuja, että sieltä ei pääse mitään sitten vesistöihin. Mutta nämä tärkeimmät syyt. Tässä meillä on iso joukko muovijätettä. Tämän vuoden alusta Rinki Oy alkoi keräämään muovijätettä eri paikkakunnilla. Sitä pienillä paikkakunnilla ei muovinkeräyssäiliöitä ole, mutta esimerkiksi meillä täällä Saarijärvellä on yksi paikka, mihin niitä voi viedä. Ja sinnehän kuuluu kaikki muoviset pakkaukset, joka on jonkun tuotteen pakkaus ollut aikaisemmin, se kuuluu sinne muovijätteeseen. Tässä nyt on vaan huolehdittava siitä, että se pakkaus on puhdas. Että ihan sellaista likaista jogurttipurkkia sinne ei saisi viedä. Mut mitäs mieltä olette, että kuinka tarkkaan niitä kannattaa pestä? Siinä menee vettä ja pesuainetta. Niin. Ja Esimerkiksi tämmöinen rasvainen, likainen ruokajätteessä. niin. Ei lämpimällä vedellä eikä pesuaineella. Että sellainen, jonka pystyy huuhtasemaan viileällä vedellä, niin niitä voi sitten laittaa sinne muovijätteeseen. Se meni sekajätteeseen likaisena. Joo. Jotain tällaisia, mitä pystyy huuhtasemaan ihan, niin nämä menisivät tänne muovijätteeseen, muovinkeräykseen. Ja tämähän tietysti vähentää paljon sitä jätemassaa, mitä kerää itse sinne omaan jäteastiansa, kun ne saa palauttaa tänne täällä muovinkeräykseen. Entäs sitten semmoiset jogurttipurkit, vaikka mikä on semmoista kovaa muovia, niin kuin vaikka kreikkalainen tai mitä tää on? No ne on pakkauksia, että jos sä saat huuhdastua ne helposti energiatehokkaasti, niin silloin ne menee muovinkeräykseen. Entäs sitten jos ajattelee vaikka lasipesuneste, semmoinen tölkki, 5 litran. Joo, se on muovipakkaus sekin, jos sen saa aivan tyhjäksi sitten, että siellähän ei saisi niitä aineita olla sisällä. Ja sitten tämä on muovista pakkausta, joka kyllä menee tuonne sekajätteeseenkin, mutta tämä kun tämä rutistaa näin, tämä oikeenee, niin siitä sen tietää, että tämä ei ole metallia. Metalli jää sillä kasaan, jos se rutistaa, niin tämä on myös muovinen pakkaukseen kuuluva. Entäs pussit erilaiset? No, muovipussi on myös pakkaus. Joo, se menee. Okei. Eli mistä se löytyy sitten ne muovien nämä? Mulla olisi se, mä voin muovit? laittaa sulle sen. Ne löytyy kyllä ihan netistäkin. Niin. Muovin merkit tai jollain tällaisella. Muovimerkit. Eli voi niinku kotona tai toimipisteessään sitten missä on töissä. Niin... Siis nykyäänhän jätteet on raaka-aineita. Niitä ei enää pidetä jätteenä niin kuin joskus 30 vuotta sitten, että se oli jotain semmoista ala-arvosta, vaan nykyään jätteeksi tuleva materiaali on meillä raaka-ainetta ja muovikin on sitä tärkeää. Nyt tämä uusi muovinkeräys, mistä ollaan tässä juteltu, niin tuli vuodenvaihteessa voimaan. Ja, eli muovinkeräykseen kuuluu sellainen muovi, mikä on ollut jonkun
pakkauksena. Mutta sinne ei kuitenkaan saa laittaa likaisia muoveja, esimerkiksi jos ei tuollaista huuhtase viileällä vedellä, eikä sitten muovituotteita, joita esimerkiksi pakasterasia luokitellaan muovituotteeksi. Se ei ole muovin pakkaus, vaikka noin äkkiä ajatellen voisi luulla, eikä myöskään sitä PVC-muovia. Ja PVC-muovin tunnistaa siitä, että siinä on kolmio, jonka sisällä on kolmonen.